go to play CSGO. Sumi. No. Nämä ihan perinteisesti. Nää kolme. Mennään vaan. Joo. Joo. Mulla kyllä pitäisi olla netti, mutta ei niinku anna mun. Hena. Miks se tämmöinen? On hyväksy. Hää, mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Jes, infi. Katos, perkele. Ai saatana, mulla on ääne kovalla. Ai saatana, mulla on ääne kovalla. Nice. Mä hain tossa samalla vähän gogis. Tulee parempi mieli. Mitä helvetti mun? Aiku niinku mä aina kun join servun, niin on iso pingi. Mä oon ahdin jo. Mä oon se mitä helvetti, mitä mulla on tekee paljon sitä pingi. Siis se laske. Ei vittu! Täräm! No, päräm. Taitaanko se joo asenne ottaa vai? En mä tiedä, ketä toi on. Vissi. V-chatti. Mikä? Joo, on se. On se joo. On se. Äijä sillä meisteri. Äijä tuntee kaikki. Katsotaan, tää noskopa. Ei ollu noskopa. Ei ollu vielä. Tuo musiikit vittu. Äläkä kysy kenen. Ai kenen vittu? Tieti teki. Niin, tieti ihan hyvin teki. Ai kenen vittu sä tungit jotain peristä? Niin. Mä en tiedä, enkä halukkaan. Tiet ihan hyvin teki. Ihan itekki tiet. Et sä oot homo. Häh? Ai sä oot homo. Mitä? Ai sä oot homo. Eiku se just toinen juttu. Se toinen juttu. En sä oot transu. Niin joo. No niin. Back in the business. Ei vittu, ne tulee jo. Katso, se lähtee herua pää. Täs luhti siis... Mikä heru? Eiku siis hedu. Plannis pommi jo. Vittu sinne puu... Plannin kylläkin pommi. Mä sanoin, että ne planis pommi. Sä se nyky planis pommi. Ai! Älä vittu! Tää on varmaan blokki, mä oon nice block dude. Paranna. Strater. Oi, sun mä tappoi sen. Mitä vittua? Tää. Joo, vittuut! Okei. Joo. Älä ala hebeä, poika. Yes, eiks ne ostanut tekkejä? Mitä helvettiä? No ei sitten. Ei ne veti blokeilla. Tota mä menisin kuolla sen takia, kun tota mä asuin mun dippiin tota... Tuolla hiiren. Oi vittu! No, ei helvetti. Nimenomaan. Oh! Voi perse, mun piti painaa E-tä, niin mä painoin R-ää, niin ei tapahtunut mitään niin vasta äsken. Mitä sitä umppi? No, kyllä se äsken, kun mennä tossa painaa sitä yhdellä ammuksella neljä jakku. Uppi on kakkosrunni voitto. Uppi on kakkosrunni. Joo, menee A. Itse ei. Tarkkita. Onks se on? Oh, ei toi panelissa ketään. Voi vittu. Apartments. I go to help. Apartments. Thank you. Thank you.
sait. Ei vittu, se on siinä. Ai ei jumalauta. Mitä helvetti, mä otin flashyn käteen. Paskapeli. Purple, fuck you! Purple, what the fuck are you doing, dude? Sillä on vittu 3 HP, äijä vaan puskee niinku. Ei vittu. Mitä helvettiä? Sillä on 3 HP, äijä vaan puskee. Oi vittu. Mitä? Enkä asunut. Sami, katoks sä... Sami, katoks sä... Sami, katoks sä tota striimiä? Joo, mä katon tätä. Joo. Mä valvoin katon puhelimella tänään. Tää porukka laittaa sinne chattiin. Aika hyvä laatuista omasta mielestä sinänsä. Verrattuna siihen, mitä mulla oli ennen. Tätä uutta nettiä. Se oli sillasta hyvä, että se ei sä edes kattoo vittu. No tänkö mä pystyn sellanen 2200 bitrateille. Niinku nytte, mulla on 42 pingiä, mulla on bitrate 2700. Se on vähän niinku ylikuormitettu, tai silleen, mut ei tää lagaa. Niin. Laita sun mikkiis kurses vähän pienemmän. Saako kuvaa? Voi vittu! No, mä laitan. Mitä vittu, missä mä löydän asetukset? Mä osaan näitä uusia enää. Mitä helvetti? Mistä et löydy asetukset tossa? Mitä? Jatka peliä. Okei, okay, mä jatkan. Sata, mä löytänyt kurssin asetuksia mistä? Sata, se on muuttunut. No, Twitch. Pois. No, oh, hiljaa. Emmit is... Lävissi pelle. Ei on. Okei. Tuleks nää? No, I go B. Joo, mä menen. Mä katon PS nopea. Älä piikka, tää banaanista. Pommi on banaanis. Joo, tänne ei nyt oo banaanissa, on midis. Ei täällä oo ketään. Mulla tuli perhitys banaanissa. Ja se on tossa vitu silver. Ja se on tuolla. Älä. Pidetään vaan, 20 sikkaa aikaa tästä saitu. Mitä? Vittu, mä en sano, että sä oisit kuollut. Mä sanon, mitä helvettiä? Taas se alkoi osata. Mä vaihdan nyt ne asetukset. Täällä on. Mulla onko? Missä se on? Audio tuossa. Volume. Nyt. Onks se nyt parempi? Sami. Vittu. Onko mun ääni nyt parempi? Joo. What on? On. Sano jotain. Moro. Glocki ryysi B. Latte. No. Noni. Joo. Oho. Mitä niin? Tulee hänä B:llä. Jop. Näkyy. Oh vittu, se on smoke takaa. Se on siis smoke takaa. Moro. Siä niin. Neiko, sä näit sen? Meni oikealle päin. Joo, mä näen, mä tiiin. Siinä on oikee lyks. Aha, moro! One side, one CT. Last half health, last half health. He's AVP, he's half AVP. Throwing flashbang. Hetkona onks Jova tässä vielä? Onks se Jova täällä vielä? Laita chattiin, että... Mä tein sen ainakin juttu. Se laittu mulle just läpissä, kun se on tämä... Tekee vitu rasva siinä, tai vitu rasva siinä noit. Mitä nää on? Tämä Hot Wings sai. Ne kuulostaa. Ne puhelin kädessä semmonen. Mut siis se teki se, että se on vitu rasva keittimässä niitä. Mid. Jaa. Se on 1-2-2. Oi varo, se on kattoo avikallis äijä.
Aha, varo. Jalo, wait. Sä heittäis nyt päähän, se on kilopi. One is 30 HP. Mid one. Oh shit, blue. Don't tää on hyvä tää. Kelta. Yes. Se on ehkä turhaa hätää, se jättää pysy. Pits. Pits. No vitu on. One side one. Said yes. Shave. No time. On sillä aikaa, kun siinä on mollu edessä. Tottahan homolla lämää sitten, jos juoksit mollu yli. Ei siellä nyt ketään. No voi tulla. Se pitää kato. Sä saatte sit granatissa ottaa damagea, niin ei pysty seivää sen uudessa. Nah, lol. Niin tohon on tullu ne uudet. Vittua ratiota. Kun sillä oli kuitenkin ne 8 HP. No sit tiennyt, mitä ei uskoa. 5 kattoja, mitä helvetti. Hommat kattoo, kun mä pelaan CS. Mitä mä näin? Kohta ei yhtäkään enää. Ei. Ei toi oo hommat. Miten helvetissä toi 1.5 kertaa? Mitä helvetti? Joka arvo. Töi. Kato. 6, 4, 5, 4, 3. Kato, nyt on 2 kattoja. No mä kerkeekään kattoo YouTubea, kun mennä snappaa mun. Onks siellä Aal paljon? Eps. Ei tää, mä en kuule ketä. Joo, Apsis. Blue don't. Mä snappaan mennyt kerkeen. Kerta. Nyt sä just Kabinei. Apartments. Apartments. Out apartment. Ihan just pitäis. Tuli hätäinen snappikuva. Green, kill him. Okay, it's done. He's die. Okay. One copy, one copy. Mikä nyt joku vittu peelle? Hei guys, copy! Oh my fucking god. Kyllä. Nimenomaan. Kyllä, tällä se joo, yes, kiitos. Kiitti pojat. Niin paremmin kuin ajattelin. Se on täällä jossain, noin. Ruins. Still. Guys, go fast! -61. Yellow, go! Oh, crap! Ei jumalauta. Voi vittää kevää. Sorroi kivialle, one go B. Ketä on sininen? Holy fuck. Missä toi sininen mennyt, kun se oli lähimpänä? Holy shit, meinasit just tiputtaa mun tähän iPadin päältä. Ola. Joo, MCK on kola mies. Let's go! Mä oon ainoa näkö, ketä osti. Voi perus, sun 5800 ostin sä. Mä ostinkin. Sorry. Mä oon sulla massi. Mä ostin PP. Mä ostin PP. Mulla on vitusti massi. Mulla on 90. Nohan paska, niillä on yksi hyvä tuolla. Tää vittu vai kiva pusket NP. Ei jumala. Ko omistis. Nyt lähti pusket takaspäin. Onks siellä joku edes? Ei. Tulee tänne. Come in B. Midissä. Ainakin flashattiin. Voi vittu mä takas saa. Flash B. Come in. Ei. Flash A.
Step, step, B. Banana, banana. One more. Flash, A. Three banana. Two banana. Io longo boost. Don't step. Wait, don't peek. Mulla A. Nice. Blue, don't peek. Just wait. I'm on boost, I can peek. Way. Hey. Corner. Don't let them plant. He's plant. Just tässä kärkäs. Pikku sä tot saa vikkaa itse edestä. Oi, joku näki sen mun kolmekaan. Helppo voittu. Mä enää kysyn, miksi tuleeko se ensin. Go! Tunne kun viivi vuorin lähettää sun snappi. Hyjä! Sulla sen kahteli. Ei vittu tule tulee. Come on. Oh. Ei vittu tulee. Näikä vetää. Ei ne vittu kaikki, se ei ole granaatti. Ei nyt perkele, että on granaatti. Vittu granaatti, se on matsi. Mä oon kaikki se oikealle. Mulla on enempää, mä heitin kaikki. No on siellä, menee. Se banaanilla, menee. Kappa menee. Mikä on siellä varmaan taas? Last one was on A. Aalla, mitä? Entä ketä on? Tuo aalvika. No, mä oon ainakin kattoo tänne tätä pommi. No, tätä kolme niin yksi kattoo. Joo, ja nyt vois näpätä. Yes, probably. Miks sulla ei rankki, niin ei mua haittaa, tulee vaan huonompi vasta. He's in charge, runes. Patset, miks sulla ei, ku... Mä en täytyy ollu full party, jos ei miks sulla on rankki. Oikeesti. Last one runes, for sure. Voi perse. Se on vika tulee! Sami, nyt vittu! Please don't pee. Tulee... No mun täytyy snappata. Tulee sieltä peeltä. Snappata. Tulee peeltä. Snap. Mä en tää piikkakseen. Tulee. Tulee. Flash. Aa, oh, nyt mä teen miksi syöp, mut sille ei oo mikki. Ois mun sanoa se pari tuntia sit. Just. Muuta veikka meillä. Mä sen toinen. Ei lähti musta riimit, ei vittu. Oi perse, tupla flashy pää. It's B, jäti. Ei vittu saatana. Pakku loppui ihan just. Onks se B vai ei? Oh hell no, fuck me! Mä lähden tähän näkään. Nimenomaan. Niin pitkälle jo. Okay. Tulee sit. Paska. Deploying flashbang. No kiva. Panonis. Noi. Last banana. Mikä on siellä? Defuse! Oh my fucking god! Coming. What the fuck? He's coming. I'm defusing the bomb. Clear the area! Vittu, nää on paskaa. Oh, mitä? Sano, last banana. Defuse. Paska. Vittu. Meitsi vaan ostaa, että meitsi eka yhden sun.
se vaan desuks. Heitä mul umppi. Yli. Asia kunnos. Ja sit osta tän sun niinku. Missä se on? Osta itteressi kumppi, koska osta näin sun. Mun tän sun ihan vikka. No on helvetis. Heitä vaikka M4. Vasta M4. Tulee. 2. It's big. Joo. 3. Penataan vaan saitella. Mitä vittu näiksä? Mä oon tappus. Vielä yks. Meitä tulee apu. No mä hittaisin siihen. No on, ei. He's in CC. Heille vettiin sen. Ets! Nice round. Vittu mikä työmä. Ei tarvitse kaihittaa. 5 kuolemaa, 2 tappoa. Yhtä helppoa. Vittu mä jaksa katto näin näin joukkoilla se video. Hei sumat. Meille tota muuten tota. No. Mulla ei ainakaan mitään kisoja, niin kyllä sen puolta pääsen. Tuleeks sieltä? Mä katsin, juu ei oo. Itse. Ei vittu mennä tuo. No, mä menen itse sit niinku. They can rock cage. Vaan on svar. Eiku vittu svar. Seko, ei pers. No, no, no. Tunne jotain partta itse asiassa. Jos on appi. Mitä? Se on puhuttais mokeen läpi vittu. Näs. Et. Heitä mulla vikka. Joo. Mitä vittu? Hetkä muuta varmasti saa. Mä on vikka, onks se vittu? No joo, mulla on. Mulla on 16 tonnia, niin mä ehkä rupee vittu. Mennään! Nyt! Mä menen tonne vittu, onks toi kaa? Vara hiljaa, mä sitten rannuin. No ihan vaan rauhassa kyllä poika. Onks tää garden? Tulee. Oi vittu, näikö se mikä mu... Mitä vittu? Ammuks sä mua sun pää? Oi vittu, kun mun pää. Selkä. En mä oo kutsikoon pää. Selkä. Varo, sillä on vikka nyt selässä. Missä meidän fucking team? Varo, avikka oli yks. Mä sua vittu väkkiä sitä. Garden. No just. Mä vaan pistän. Ei viimii korra. Näis. Vittu, ota se nyt saatanu huora. Blue can drop me, M4. Mitä vittu tuolla kova sen ensin? Hei. Thanks. Tää on yhtäällä mitään uppilla. Ja me nyt tätä hävitäkään. Ihan jees, että tässäkin stream tuu parakaa viskaa. Ai, mitä? Joo, vittu mollu läpi. Ei kannata mappi. Yes, ups from window. Joo, upsest tulee. Ei varmaan oo. Se on muuten paitsi sä oot ainoa kenellä on. Voi vittu. Hyi perse. No vittu. Urpla kattois vaan sel. Yhteis HP vittu 53. Ei 52. Eli, yes. Se yks tulee tosta. Vähän turha sinä sinä katso monta sattua. 2. Musta tuntuu, et se on B. Jaha, CT. NCP. Ei oo enää musta. NCP. Bunkkari.
Kato vittu, mä näytän, että se on B. Yks niistä on C, ettei te vittu arvaa, onko B. Ei. Ei tietenkään. Tässä mennä, kun sä kuolet kuin... Ties miks mä tykkään tästä streamista silleen? Sehän rämähtät. Koska... Kato, kun se on CT ja tipu... No, oi, nice. Onko se teitä, miksi nyt streamin on muuten kiva? Hei. Koska sä pystyt? Tekee sellaisia streameja, kun mitä? Näkee... Tai niinku. Ei niin, suurin piirtein mun streamit on sellaisia, että... Sieltä on paska. Laatu. Ei sovittu sellaista. Kato, ei rakas. Tässä mun streamissa joka näkyy toki kuusi. Ja tästä olisi vielä parempi laitus. Käytin ne ehkä vähän liikaa granaatteihin, mutta ihan sama, koska mä olisin vahingossa vaunullu. Tulee ihan kamaa päin. Tuo on sitten kämää. Näköjään. Ei piikata. Antaa niitä tossa saitin melkeinpä. Me itse ei ainakaan ole piikkaa, mutta katso. Ei saa tehdä. Mä sanoin, jos siihen sulu juoksi joku. Deploying flashbang. Sipä heru. Pikka, ei oo ketään nää varten. No kuitenkin tänne. Pikka vielä. Bomb sick mid. Mennä. Deploying flashbang. Minus 50 coming ups. Ei, älä juokse. Mä menen täältä viemäristä. Tässä on kuitenkin. Mä menen apseen. Ai vittu! Holy shit! Missä se oli? Se kämppisi ovella. Apse. Where was he? Täällä. Planting on A. Bomb has been planted. Siinä olisi ollut yksi tässä, eikö? I think pit. Ja, okei! Okay. Se niinku tiesi, että mä tulin sen näkeen. Se on tullut sun, mutta itse asiassa ensi vasta. Mä oon sitten. Mä oon iso, näin. Sitten jos on... I drop M4. You can drop M4. Vittu, mulla ei mitään raa. Onko tuo vikoron voi persi? Ai jaha. Onko sä heittää muuta MP7? Eikö mulla ole MP7? Ei mitään, älä ole. Flashbang. Mulla on sit granaatteja muuten. Pitkä vastan ne kevi. Mä oon ikinä mikä sellaista. MP7 helvettiin ne kevi esille. Silti mulla on granaatti. Decoys out. Deploying flashbang. Onks se joku? Hei. Mä teen. Tossa on smoke edes. No, mä näin. Ettei sä tullu tuolta. Mä ainakaan. Ei tuu. Out. Jos niinku tulee, niin sit... Menee vissi alle. No, täällä se on... Menköön, mennä. Joo. Me sen midis, me parannan. Joo. Mäkin. Mitä? Jaha. Jaha, täällä on kaks! Tämä osuu siihen toiseen, 50. Tuolla paskalais voi tappaa. Mutta
kun tässä näppäs samaan aikaan kun pelaa, niin ei tuu vittu yhtään mitään. Let's go set mid and to mid and then to A. Jaa, jos te midistä aloittaa. Kuuli vaan, että A ja midi. Se on tässä second midi. Mid to A. Second mid, jaa. Mä taisinkin kuulla, että se on. Se god midistä midi. One death drone out. Paras sinä oikealla. Siinä on. Apuu! Vittu sulla vii. Aha. Mä menen tänä kaks, fuck. Tää toimii siihen. Mä saan kaks alas. Tää toimii siihen asti. No vittu. Niinku. Tää onko sä tullut tarpeeksi? Ei. No just kuoli samaa kuin sä tapoit. Changing for apartment. Mä tein sen 8-7. One shot, one long. Wait. Nyt on muuten vähän kusesta ja. Tässä pommi. Ei. Mitä nyt tähän liipasin? Mitä sä poika teet? Lol, rupes just lantamaan. Ok, ok. Eko. Kopi. Uppe. Let's go! Hele. Että joku varmasti ne kävi. Osalta. Ne kävi. Ai saatana, ai saatana, ai vittu, ai vittu, ai vittu. Mulla on 8 HP, mä muna. Just go on. And die. Ah. Jaa, moro. Kun me saatais olla sieltä kaikki pusti saitille. Yksi olisi vapaa lentää. Sitten se on kolme paineesta. Wow, 2 HP. Mitä nyt ikinä oltais saatu? Pankkiin rahaa kuitenkin. Ei nyt tosta kunnosta yhtään mitään. Mitä kaikki tekee kota vielä? Oi 4200. Don't buy too much that you can buy next round. Mä saatan nyt niitä vuoro. I go apartments. Mitä susta aako? Joo, ihan jeesus. Sillä jää kuitenkin. No, 13. No, näillä on 2 tonnia sataa, näillä on 12. Armo. Perse. Ei Armo, se on mitään järkeä. Mä jään tänne midiin. Senku. Varo selle. Tää panon sun. Short. Mä panan siski tää. Voisi melkein tulla sinne. Heti tulee, kun sä tulit. Kiitos. I am throwing smoke! Täällä voi silti olla. Tota arra. No sehän setä. Ei vittu. Setä. Joo, mä kuolen. Nice. Kämpi. Go fast, B. You need to help your teammates. Just. It's planted behind fountain. Miks se juoksi kauem? Oh my god. Team, go A! Or B. He killed 2 on A. He sent the take. Vittu, menkää joko B:lle tai A:lle. Älkää menkö midiin. Ei siinä oo mitään ideaa. Olis otettu toi runi, jos vittuna omat olis rotennut samankaan kuin me.
No et meni tiedä mikä. Onneks otin sen tää pommin maahan, niin mulla on 2 tonnista fullit. No 4 tonnia kun mä astin mäkiä fullit. Mä astin AK. Mä en pysty pisvaa. Sitten mä kyllä kranuja ostan noin. Toi on meidän oma oste on vikanne, niinku silleen. No silloinhan sillä mitalla. Oh my god, nice dude, why you block me? Mä tämän mollun ja mä vaan menen sieltä. Pystyy. Don't go, beep. Oi vittu. Missä ne on? Mä smoken tää vasemman puolen suuntaan. Niin, se vasen puoli smokettu. Oikea puoli lovi. Hyvä. Mä en täytyy yläpuolella. Vittu, mä en oo sen. Mitä? 92 tattu. Ei jumalata. 8 HP. Hyvä. 18. What the fuck, team, go! Why you fucking jam? Don't tell where he is! Jesus Christ. Mä heittää sitten 5, ei kun 81 jatkaa fightin. Vitun paittaa ja saa. Sun vei. No, osta, no mä ostan silti. Tää saa AK-t ja... Let's go, let's go! Kantako siniselle pituspommii, kantako siniselle mitä mahtuu, koska se on ihan pitkä paska. Se ei saa rahaa, kun se ostaa avikaan. Mikä on tämä? Sinis on avikka pelkoma. Toinen avikka, et mitä? Hätää ole. Ja mulle smokki voi perse. Smoke city bless. Smoke city bless. Nyt täytyy... Sehän smokeista vittu saiti. Onks se vittu tosissaan? Oo, nice dude. Ei jumalauta. Hei, putka. Oh, sorry. Mitä? Ammuks sä sen vai et? En. What the fuck? Thank you. Minus 50. Nice guys! No mitä? Niin. Toi sininen on ihan paska, se on peitos. Sitä... Toi keltainen on vitu hyvä. Mut sininen on aivan paska. Se on ku vittu pidän asia. Tapaamisen saa tappoa jo niinku se... Se saa tota... Tapaamisen saa tappoa jo se, et se vittu ryssää sinne. Jonnekin ja sit saa ehkä yhden tapoa ja sit se on... What the fuck are you doing? Siellä on joku laittanut, et se on häkkeri mukaan. Juu vittu toi häkkeri, satana se on ihan paska. Ostitte mä tietysti, että ostit. Blue, please don't die. Onks toi sanon yhtenä tappo to viimisen videon? Aika. Ei vituks. Mulla on pommi, eikä sit hyödytä yhtään. Noin, saaks tapo? Nyt se lähti. Ja sillä oli tolla näkö tää VO kaikki. Se vaan afkaa, se aika hirveä. Blue don't tappo. Onks joku? Miten se oli syy? Joku mä siitä annut sitä päälle. Onks siellä? Saitti. Joo, kettä. Auttakaa nyt vittuu! Blue, nice bait. Onks se rammi? Taas vaan paittaa vittu. Siis se kämppii satana eikä...
niinku on yhtään ampuu sitä. Mä kuulen, kun se vaihtoi aseisiin, että se sai. Got pisra. Let's go, my friend. Yes. No niin, mennään. Pistä. Throw in the smoke. Vittu. Voi helvetti. Riipanon. Mä kyllä niin onnellinen, että mä mennyt meidän joukkueen kanssa juttu TFT-turnaukseen. Koska se olisi ollut kaikki meidän luokkalaisetkin tytöt. Silleen, ei vittu. Nice grenade. Let's. Aivan helvetin ärsyttäviä. Tää on mä kyllä vittu hakkaan mua granaateille kaikille. Mä granaatin ja sit hetkiä mä oon mollu. Miksi vaan pus käydään? Mikä täällä palvelu? Vai mulla on sitti? Mitä helvetti? Missä se on? Mikä se on oikeesti? Missä on tää? Tää, kielemme. Se tuolla. Aam. Jaha. Metsi vaan vetää hirveen pusku 4-kua, ei ku 3-kua. Metsi on vaan, no jaksa kaikki panon. Mihin vittu se nyt katos? Mihin se meni? Ei jumalauta. No just! Mä voin kertoa mihin se meni. Ootko sä vittu? Ei jumalauta. Meni sinne mihin sä kuoli. Kyllä mun. Siis mä voitettais tää peliä, ihan jees, ihan jees. Mä oon 20 tappoja, 5 kuolella. 5 tappoja. Silleen vähän paskasta. Aamalla ovi. No kaksi avikkaa katsottiin. Okei, hyvä. Ei vipi, vaan. Oh, ei, I say. Mä laukan tänne lästöisöä, sori. Sano jotain. Mä en kuule. No vittu moi. En tiedä mitä. Ja just joo. Varmaan se onkin mun takana sitten. No niin vitu sokeita. Purple don't go. Meni jo. Pysty. Totta. Don't. I am throwing smoke. Älä nyt. No. Ver. Ver. Nice dude. Why you don't fucking save me? A pistol. You hit him head. Nice dude. He's ei jumalauta. Sä ammut sieltä vittu päähän äsken. Vittu sun tarvitsee ampua sitä uudelleen päähän. Oh my god. Mä en nyt tehnyt. Ketä siihen kuoli silloin? Ketä? Mä katsoin sitä riilis nopea. Hello. Biggest hope is to have 15 kills. Purple, why you don't speak? Come on. Mä tisät on speak sana. Ei perse. I think you check. They're on this knife. Hey, I shot.
Voi jumalauta, Purple, you are so fucking bad. Turpa kiinni. No niin, mun tarvitsee taas. Nyt saa Purple. No saa, mukava. Yllätys tähänkin maailmaan. Yksinä. Misä? Misä se on? Where? Where? Your mate is on B. Oh, hiljaa. Where tai missä? Mä pelän niin A. No, vittu, mid or B. Siltä näytti. Eiks se ollu ihan B tai midi? Can you drop me AK? Ketä pyysi? Teltana, mä annan sun. Siniselle ei. Teltana hyvä ei. Siniselle ei kai violetti mitään. Violetti ei puhu ja tota toi... Sininen on paska. Onko syytä miksi Suomi on paska? Keltana on hyvä. Keltana on jees. Miten violetulla on ton verran kampuaks on ahon paska? Ei, mä kunkaan. Moro! Nice blue! Ja sinne naukkaa pistää. I'm fucking sorry. OP fucking idiot! Fuck, maybe. Mä oon parannan. Ei sulla oo, sorry. Go! Fuck you. Playing on time, playing on time. One banana. Fuck on time. Oh, holy fuck! Blue. Blue is so fucking shit. Can you play now or should we call timeout? Blue. Oh, he's so fucking bad. Just win, doesn't matter. Yellow airdrop, yellow airdrop. Please, please, team out, team out, team out, team out. Tää sit on time. Ja tässä violet. Vittu, tässä on se ihan sama. Ottakaa se nyt vittu joku! Hei guys, play, play! Blue, are you fucking idiot? Oh my god, he's so fucking idiot. Please don't click F1. Nice. Nice blue. Nyt sä sit paino. No eihän sinne mennyt 10 sekuntia liian pitkään. Let's wait a second. Let's go B. Let's try to plant. Fuck! Se on siellä sopimies. Tai siellä vitu... Tai siellä niinku... Just miten se kuuli mut? Kai mun HP. Mä sneak... I'm very low, very low. City, city, city. One side. Okay, okay, okay. Oliko huoro? Niin, tulkaa! Mitä te ovatta yksi runi? No meillä on nyt taimo. Mähän tokeeks sen rahaa. Nyt me etsikään kusella kyllä. Nähdään kohta.
Blue can drop two AKs if he's back. If he's can you drop UMP also? Nice. Let's win. Or I'll take Galil on the you. Purple, you can take Galil. Galil on the you. Purple. Purple! So where do we go? Okay, let's take apartments. Yeah. Nyt back. Let's go, let's go! Joo joo, mä oon tässä tajan takaa. Mä en sitten yhtään rahaa sitten, että ei sit mitään. Pidään kuitenkin tää KD pysyy E9 tappaja. Nice guys, nice guys, Edge. Win the game. Smoke. Throw in smoke. Less. Throw in a decoy. One banana. Okay, you cover mid and we go all A. Fast. One coming city. Wait one sec. We are smoke off. Green, wait. City. Purple city. Library. Oh fuck! No, please. Oh, nice dude, I love you. Good to meet. Tuossa on homokin tää vittu kuski ihan joka vittu. Jalla on kenny. Jota on käyty. We must move. Mulle sinänsä edes rahaa droppaa. I can smoke city. Okay. I am throwing smoke. Throw in a flashbang. Flashing sight. Fire. One mid. Coming city. Coffin. I am throwing a grenade. Can you smoke? Throw smoke. Oh. One man behind. One coming. Banana. One banana. Still go. Graveyard. Nice one, nice. Banana. Don't peek. Go back, green. Go back. Nice guys, Edge. Nice. We have defeated the enemy. Katso vittu hanskat. Ois. Molemmat otti hanskat. Yeah. It is going to explode. Vittu. Kato nyt vaikka tuli vähän tasokkaan pelaajakin, kyllä voit. Sä voisit periaatteessa nostaa kohta, koska nää rankit alkaa vaan suurenne. Nää on kaikki melkein isompi kuin sinä. Yksi oli sama kuin sinä, kun tuli iso. Nyt sykää CSKossa. Mikko on vittu CSK. Silleen rankkia se. Mennään senkaan. Se on kompis. Noi vittu. Mä sanon miksi tulee. Onki tää full. No niin. Mä tarkoitan.
Täytyy ottaa pulli. Joo joo. Yrittäkää inoita jotain, että tappee. Jälleen musiikkia sitten. Sitten näin vielä. Noni, aatte mennä. Tule primei vittu. Siis toi on joo. Toi on joo. Ikinä sitä mennään. Miksi sun väittää, että Prime muka hyödyttää tai vittuut hyödyttää? Prime onhan perseestä. Oikeesti, ei Prime loppujen lopuksi hyödytä mitään, tiiäks kui? No. Juhollakin on vittu sen tabletilta laitettu Primeisen tota Smurfille. Niin, niin. Ihan sama laitte siis, kun Smurf, vaikka on Prime. Niin teki kaikki muutkin, joita haluaa vaan pelaa Smurfia, niin laittaa Prime vaikka pikkuveneen puhelimen tai jostain. Koska siitä ei ikinä tuu mitään vahvistusta. Ai vittu, mulla on kova lännet. Ai saatana, ai vittu, ai vittu, ai vittu, ai vittu. Voi syytää takan, koska kello on... Kello on kyllä näin paljon. Niin mä kyllä enää uskon, tai niinku ens uskalla, mutta niinku en jaksa enää olla tänne. Siinä on sitten, kun tulee ihan vittuun kyllä. Tarvitsee vähän pelaa hikisemmin. Tarvitsee vaikka toppatakki päälle. Joo, nyt on stream. Blinds. Mitä sä sanoo? Joo, joo. Sä laitetaan blinds. FPS heittelee. Joo, mulla sanoo kaksi ja 200-300. Mä stream. Mä oon se kyllä. Mitä sä sanoo? Vittu on huono. Vittu on peli on huono. Häh? Tää kuulee yhden loppuun reijat, jotenkin näistä yhden. Ei kuulu tää yhden reijat. Häh? Sulla on 20 sömmää lähellä. Mä kuulen sitten tosta joosta. Kuuleks se tosta joosta? Et sulla on... joo. Et sulla on 2 katsoja, kun siellä kuulemma lähti. Mä kiinnostaa katsoja. Mä se ei voisi sanoa kivaa, että olen katsoja. Heillä on pukoittu. Totta. Ei vittu, mulla on blurred. Mä kärryyn teitä. Juu. Toi Silverille sit pelannut kans johon kiinni puoleen vuotta suurin. Voi olla Smurfin ehkä. Hävittiin tää. Tuut hävitti, te ootte vaan huono.
Mä vedän 30. Mä vedän 100. 42. Mä vedän 2. Sami tuppi. Sä ketään vedä sulle jos munaa. Mulla on transu oikeesti. Mä menen toinen. Mutta sä tykkää transusta. Tykkään transusta, jees. Oh! Oi jumalauta! Mitä? Mitä läpi Arnold Negger vittu? Mä heittäisin just noscope, tiiäks? Oota mä näytän, kun roundi alkaa. Seuraa mua, seuraa, missä se? Noin. Ei mennyt, ei mennyt. Mennäänkö mä seuraa? Kato. Joo. Kato. No. Mä näytän tehdä spawnilla. Siis mä menin tähän näin aven kanssa. Tähän näin aven kanssa. Hyppäsi ja nouskopäsi tos noin. Joo, joo, no niin. Päähän. Ets. Helppo. Oho! Sehän jysä lähti. Mini puske. Tulee. Paska. Voi sakki. Onks sä ketä violetta? Mitä huono silveri noobi. Minä. Älä vittu piikka. Vittu mulla on musiikkivikin vielä päällä. Siellä ylhäällä onks? Ei ihan välttämättä kuule vittu yhtään mitään. Siellä on ylhäällä vittu tätä 3 kertaa. Yks on lobi. Yks varo venteli. Yks venteli varo. Varo venteli. Se on siellä ylhä vieläkin. Vent. Just. Vent. Mitäs se vent? Mä laitan musiikin vittu. Hyppäs alas, vent. Hyppääks sä alas? Juu. Nee saa. Avautta. Mitä se on? Mitä helvettiä? Okei. Okay. Mitä? Mä oon taas. Joo, se on low. 30 tehty. Vitun paskat. Vasta seuraava roundi negevi. Joo, ei. Miksei? Paska. Ei kuota, ostakaa pia 25. Kuorrataan minulle. Ei vi... Mennään kaikki aalut, speak. Jumalan kautta, se tosiaan on 2 000. Ai jaa. Mut se on ihan paska, se aimo ihan paska, se ei tee paskalla määrä. Se siis ammut 10. Se ammut 3 panosta silleen, että se muuttuu laserpyssyksi. No niin. Se on aivan paska. Ei tosiaan. 3, 2, 1, let's go! Menkää! Poro! Pommikin. Meini, nyt on vähän vaikee. Meini. Mitä vittua? Sehän lähti. Silver, voit siksi teille vittu tehdä jotain? Mä tein tohon 60, mä tein johonkin 80. Niinku teidän aimit on kyllä 5-5. Turpakii. Mä voitan tän pelin vielä. Niin, yks vastaa me kaikki. Joo. Meil. Ostiks se jotain? Ei. Ostin teki, koska mä pär pois. Koska massi on. Älkää nyt vittu menkö sinne minivan autiste. No. Se vaan ryssii. No ai jaa. Garge. Se ryssii. Juu. Garges. Ai perse. Vittu ne meni. Älä. Vittu tää raskat. Joo, se on karkas nyt. Mä mentille päin. Ei mä kiistä kuollu. Oh, oh. Mitä vittu ammuitte? Vittu 7-4. Okei. Sami, siinä on 2. 3. Nää kiisut. Eikä. Aika ninja. Ai mulla syö. Kolme. Sä
Tomi menee sä saa rahaa jos sä kuolet. Jos sä kuolet. Olisit odottanut niin olis mennyt ajatusten mukaan. Oota mä käyn alhaalla. Voi vittu nyt tää sumatsi lähti tonne alas. Minne se lähti? Alas. Runkulle varmaan. Sitten ostetaan. Ostakaa. Silver ostaa. Joo, antaa me. Mä otan taas pommin näitä. Mennään. Ollaan paljon päästy sinne paljon. Jumaan itse vittu kautta. Ostaa tuollaista paskaa. Jumaan kautta tää menee hitaasti tän kerran. Katsotaanko keltana? Hui. Sä et oo sanonut yhtäkään tappoa. Kyllä mä kärryn vielä. Viel. Go me no sight till the end. I never needed a friend. Sami, tuliko se takaisin? Joo. Oranssi, eiks mitä? Joo. Me kuolla. No niin siellä just tommonen jonne kämppi vaan siellä kulmassa, kun ei oo muuta elämää pakka. Oisin tappanut, jos ois ollut. Tää on kyllä ihan huono se video. Mennäänkö sulla Minecrafti? Joo. Sä ei luho pelaa tähän kikkeli hies. Ei kiveksi mitään. Se on okei. Oi vittu! Aika niin. Oi vittu! Kato tää. Oot sä hulhat itte päisyä. Vittu mulla on sun selkä. Pysy vaan. Vois pakuttaa bändiä. Me mennään nytte vittu puskemaan vittu nössi paskaa. Mennään. Mä menen! Isä. Se on tuolla vittuun lifter takan. Hyvä. Niin ketä oli paska? Rolle, droppaa keltaiselle. Meni jo. Sumatsi. Sumatsi. Sammi, sano jotain. Miten Sammi liikkuu, mut se ei puhu kursesta tai mitään? Oh! Oli matalla. Mä ajattelin, kun äijä vaan liikkuu tää, mut mitä ei kuulu. No ei, heiti jo 4 koko. Mä katon takat. Että ketä on tuppaa takaa. Vittu sä oot ihan paska. Turpa kiinni. Kato, yks tappoja. Tää globaali. Pojat, me hävitään tää. Ventti. Ei vittu, me hävitään. Tappakaa ne se pentti. Ei mitä? Vittu. Hei mä osuin siihen 9. Onks se ylpeä musta? Yes. Saitel pika. Mulla tulee granaatteja, mä otan vaan sit. Kaikista tästä se ränkki oikein. Zombi. Oi hei leppo. Mun on yksi. Mä tein 2-7, niin on siis vasta aavikaks mä masseis. Tiedätkö mitä pojat? Sen kuttee poikana näyttää. Joo. Senku. Joo, mä menen squeakiin. Joo. Juu. Onks hyvä stream? Ei. Oli ihan vitu hyvä laatu. On se laatu hyvä, mutta huono pelaa. Ei, mitä? Mitä? Minecraft on paljon parempi. Joo. Mitä? Mä oon kuulemma okay. Minecraftiin 15 aikaa 47 tuntia. Onks tää 1-15 vuotta? Ai vittu, aina tuu blokkaisemaan mun sokot pää. No. Kato, mä sanoin. Ei tiin fläsyistä, koska olen homo. En oo oikeesti, niinku, leikistä. Vois liivata. Älä nyt, älä oo niin kiukka. Aa vittu, avi, highway. Vois ottaa bännit. Varlin yläpuolella, niin vihreä. Ois vaan lähte. Highwaylla avi, varo. Huono peli. Avupata Silver neloselle. Totta, kattokaa, oi. Ai joo. Ei vittu, me ollaan hyvin oikeesti. Avupata Silver neloselle, jos mä lähden.
Jos mä saan LN tän pelin aikaa, mä läkkän kivekset pois. Mä lupaan. Mulla on 11 häviä kolme voittoa. Sami katottaa Access, pian jysähtää. Onks sulla dildo vai mikä? 3, 2, 1, let's go! Let's go! Huora! Ei se oo huora, vaan se on huore! Hei, hei, joo, joo, teeks mikä tää peli on? Joo! Joo, teeks mikä tää peli on? Huono pelaaja! Joo, tää on GG! Tää on GG! Mikä vittu? Vittu sä oot joo, sääntää! Selkä! Silver, siitä tulee vittu 3! Tai 2. Mitä 4. Miksi se tapahtu toiseen, mitä vittuu? Miksi se lähti? No kun se on huora. Vittu. Miksi se lähti? Koska se on homo. Vittu, mikä huoran pelikka. Nimenomaan. Sitten on se amputtu. Ei tiiäks on niinku leittää keskusleiri tai myy sen pikkusitko vittu jonkin kivässä ja vittu huoratalolle. Nyt mä menin kyllä joku huoratalo pikkusisko tai muuta. Nyt en oikee. Nyt jotenkin meni yli. Oi vittu, mä en halua kukaan. Isäpäin. Ah, tosa. Mä oisin tappanut. Sit tulee 2 tai 3. No, tää oli vähän niinku mun moka, mä oisin tappanut, jos mä oisin osu. Hyvä. Mä niinku hyvä sellanen havainto, että tapat jos osut. En tiedä. En mä aika just tässä kompasta yhtä. Oisko Force? Joo, sinne okay, vaan moinen homo ei sekaan juhlina. Ei vittu, potti sehän vittu on sitä jotain M24, vai onks toi Negevi? Mikä toi on? Ei vittu, Negevi. Päräm vittu Negevi. Päriseeks paljonkin vittu. Näytä vähän meen. Näytä kun verrat Acein tästä midistä. Vittu ei se hitaammin, kun mä menisin no niin. Control kyykys vittu Negevi kädessä. Ei vittu. No niin mennään mainiin vielä. Mikä toi on? Main. Joo, yes, on. Mä rämpittu ei kuollu. Se on lovi. Mäkin kohta. Missä vittu? No yks on meis. Ai! Kaks hittii, 88. Tässä selkää, 88. Vähän niinku pussisi. Kuitenkin 88. Vähän niinku mä äiti. Häh? Mitä? Onks ihan ite tehty proffu? Vittu. Reilu jätkä. Oh, katso nyt se. Mitä tehdä? Turru. Mitä tehdä tosi proffu? Mikä se ei se on? Joku mitä mammu. Toi pitäis laittaa se video. Meno hetki. Meno. Ei vittu muuta matki. Me ei olla rasisteja. Ei. Paljon. En mä ole rasisteja. Minun on mamu. Ei ole rasisteja. Paljon. Lukeutuu koko ajan. Striimi on hyvälaatuinen. Ai joo, tiedä. Mä ite tehnyt striimi. En ois uskonut. Sano niille, et venaa mua temppuella. Oisko Force? Mikä Force? Joo. Kattokaa, kun mä haisin näin. Jos yksikin tulee mun selkään. Missä tulee? Squidit on. Onks se vielä? Mä päästän. No voi vittu sä oisit, kato, uskasit et. Aikuinen nainen vau. Ai
aikuinen nainen, joka on ennäksy maailman kuuli. Hei, hiljaa, hiljaa, hiljaa. Aatu pöllä. Hei, sä oot väärä saitilla. Aatu pöllä. Oot ylipainoinen. Sä oot väärä saitilla. Enkä oo. Ketä käy? Mä oon täällä, tulkaa tappaa mut nyt nopea. Mitä paskepitu silveri, et sä voi paskepitu. Ei vittu oot silveri. Oi. Ehkä ois, eikä ois. Heitä mulla dessu. Heitä mulla... Vaikka vähän yrittämistä kehiin, voiko? Eiku siis toi... Haluun kuolla heittää mun dessu, jos meikä... Yrittämistä, kato vittu ketä käy. Joo, mut eiks mitään väliä sulla häviölle. On, sillä väliä. Niitti mun rankki niin helposti. Kyllä häviö se kuitenkin on. Ei ole mitään hävitä. Me laitetaan häkit pää. No Antoni, mitä vielä voitan tästä. Kattokas pöyttää, kun tässä lähtee herunne sun. Oi vittu, se on joku. Oven takaa yksi. Kenen herrut on tänään tarjolla? Kenen herrut on tänään tarjolla? Ei, viis yks. Just. Oikeesti kys 92. Mä hittin sen. Sillä on 92. Ja sä oot yks. Älä vittu! 92 tessua päähän. Ei voi tappaa ykköstä, voi tappaa niinku... Saatana päästä, ei, ei. Mä menen oikeesti sinne Sirius. Mitä se sanoo? Mä ostan. Mitä siis on? Mitä siis on? No että osta. Nää pituut. Osta. Ei potti vittu! Potti nyt vittu. Okei. Okay. Vittu sä oot kyllä huomannut läsnä paska. Älkää ampuko. Älkää ampuko. Älkää ampuko. Sieltä. Älkää ampuko. Hyvä. En. En. Ei vittu, mä oon kyllä säännettävä. Yks meni. Me mennään AVP. Joo, sun. Kakal. Mennään PE:lle. Mä oonko se juosta nyt? Juu. Mennään Sifti pohjasta, niin etu. Varo silloin, ole ehkä opike. Varo. Pidi. No vittu, mä kuolen! Ei muuten kannata piikkaa. Ja mitä? Puol HP pidi. Puol HP. Nolla pilkku 25 HP pidi. Oh, vituut! Se pikkas just silloin kun mä pidin. Ota pommi ja kuol. Nyt menee tolle ei. On muuten vittu oma pikku. Kiitos. Mulla oli täällä Delore. Mutta hyvä pyly. Se ei oo muuten käytös. Mitä? Eiku mulla on Delo. Mulla ei. Nyt oli Georgella vittu toi avi saatana. Voi helvetin vittu. Sen takia mä sanoin, et kuole. Helvetin vittu. Okei. Okay. Et tehny oikeesti osta. Let's go, let's go! Tää vaan teisuutta mennä. Ostaa vittu mitään väliä. Sä et osaa pelaa, sä oot joku MG. Mäkin on muuten kohta MG varmaan tein. Mä tuun jo hertan pää. Oh, vittu 49 pää. Eikä soi puti? Jes, avikka, iska. Tästä kuule lähtee.
Streamin parhaat palkkat. Oi vittu nous koffi, hele. Tulee tonne. Heleppo. Misä? Mä vedän tästä Aceä vielä. Yks on peli. Yks on peli, kunnes se paska. Tapaus on suuri. Sä näit sen antaa. Ei vittu, mä tapas. Sä oot liian paska. Nauha. Ai! Nous loppuu pian. Pidä auto. En pidä. Pidä yksin. Seiva. Sillä on avi sitten. Ja housu. Onks sul housu? Ei. Juokse ihan vitulu ja sä kuolet. Joo. Ja molemmat kuolette. Melkein. Ei pers... Vielä. Ei vittu tää... Ei vittu botti saa avika. Pies kampu. Ei botti, jos olisit vitun kiltti ja heittäis se avi mulle. Mä voisin heittää AK sulle ja tappaa sut sen jälkeen. Ois jotain. Sä vitun botti saatana seurat mua. Niin, sinne niin. Menis jo! Vittu on pelkäämäs jo! Noni! Mitä vittu? Se jumalauta tottele mun saatana. Ei perkele vittu mä syön. Tottaa sikkakarjoa ampaaks. Tänään mä en kyllä saa ampaaks. Tulee täällä. Sit syö iltaplaks. Mitä tää botti? Ottakaa botti. Sininen, ota botti. Ota potti! Vitun auto, no niin kiitos. Joo. Ei vittu, että ei mene sinne saa. Puoltiellä. Auttiellä. Pidissä kaksi. Ja ei edes perkkupakka. Mä eiskin viimeistä nousku. Ei kannata juosta ampuusta. Tän kuulet se jokset. Nice, helppo. Fuck. Korot selkää. Activating the bomb. Missä ne niinku nyt on? Yksi on selkä. Meini. Syka meini. On se! Hyvä duuni. Mulla on aviikka. Katsotko sä mun striimiin? Hei. Joo. Ai heillä on joku taas kattomassa. No more talking, now we fight! Oh jees. Let's throw the flashbang. No, mun on tänään kolme varmaan eri striimiin. Kato, mä sanoin, et comeback iskee. Botin kanssa voittaa. Vittu, antakaa mulle botti! Yksi. Häveni. Alkaa freikko niin sata. Ventti häveni. Vittu. Kusta. Hei, menes tunteeseen, että botilla on enemmän tappoa kuin teillä kellään.
Ei hyvä. Mä tiedän, että mä oon paska, niin ei se paljon. Ei mikään yllätys. Tuolla meni netti, jota sit silkautu kone. Mä striimaan kuitenkin 1080p ja tälle on mun silti 2,5 tonnia. Ei kun 250. Ei tässä mitään. No niin pojat. Mutta mikä vittu se vaivaa? Se on P. Negative. Se on P, koska botte ja mates. Terros vittu juokseen perkeleesti. Joo, se on crushes, se on vittu pahasti. Tuolla alhaalla. Mitä vittua? Hei, menkää nyt vittu sen B:lle. Vittu. Se oli se just lovi. Mene vaan. Just. Hei nyt oikeesti alkakaa pelaamaan. Voi vittu. Niin on taimotti. Joko jos on sinne, kun satana yhä tästä eikä juppaa. Tommotaan. Mä haluun kuolla. Pelaa paremmin. Se on ihan vittu hyvä. Nime muna. Voi vittu niin littuiks. Voi vittu, kun te ostatte? Turvi vietit ostaa kaikki vaan hekranatit, niin tämmönen e-meiniä. E-meiniä. R-käsi on ihan vittu turhaa. Vittu sä et osu sinne yhtään. Ei sitä voi osata käyttää, kun tänään se nerfut ihan paskiks. Ampu vaan päähän. Grab your gear and let's go. Kohdassa kirjoittaa Reel Reek. Fix them quickly and we can start this shit. Three guys left. Yks on meini. Viskvigi. Wow. Tullu on hyvä repukasi. Miks toi kello on punainen? Lasten. Toi vitun ajastin. Miks toi ajastin on punainen? Ei se niin vaikeet oo kuitenkin tappaa. Ei oo. Kuitenkin toi haluun kuolla ihan vittu paskavaks on MG. Mä oon MG 2 ja mulla on vittu 2 kertaa enemmän tappoja pystytkö. Vittu. Mut suurin piirtein on kaikki potti tapattu mun. Mä oon tehnyt potin 2-3 potti. Nois. Niin, eli mulla on ihan vitusta. Niin. Tulee B:lle. Mikä meikö piikko? Ei sieltä alhattu, jos olis mokee. No ei kohta. Niillä on Porsche. Voiks joku vittu ottaa tuon AK-93? Ottakaa AK. Ei vittu oikeesti. Saitti asiaa sattu. Mene! Ei voi olla niin vaikee. Noniin. Noniin pojat, vittu te tarvitsee kärrää huolella. Miten mä hävitin toi runi, vaikka mä hittasin kahta. Silleen kun oli se saiti, sit mä sanoin, että se alhaalta olisi mokettu. Sieltä ei ois päässyt ketään läpi tulemaan. Tässä olisi kuin siihen. Niin me oltais päässyt ihan helposti puskerit ja kaikki saitit. Heitetty vaan mollut saitilla. Helppo voitto. No jostakaa. Hei, Silver osat tästä se. No. Sä idiootti Silveri oikeesti.
That's a negative. Onks peli joku? En näe ketään näkö on, sai siltä. Midissä! Tolpen! Vittu yks on mainin, yks on mainin. Midissä päätetään selkää. Mainin, ventti, ventti. Ventil, ventil. Me sati pommi. Ventruumissa. Täällä pommi. Just. Niin, pysty pestä alas tolleen vaan. Miten tässä tulee? Yks on pelä, yks on aalla. Nyt joo, meni pelaamaan Dota. Hiljaa. Yks on low. Nice. Vittu ne teki tyhmästi, jos tuli samaa aikaa. Niin se on tonnut ne kävi. Hei, droppaa mulle rolle. Niin mitä? Hei rolle, voiko se droppaa mulle famasi? Hei vittu, se on me ansi oikeesti. Kato se pelaa jo. Voitais voittaa. Mikä on muu pää? Ei, me voidaan voittaa, jos mä en tuu mitä tapaa, kun nähtää kahta ei. Tai sitten toi. Speak ja meni. Se pysyt tuolla hamun kuolla. Me käymme maalla. Kerro jos venteellä. Okei. Okay. Vittuun silver teo. Midi! Vittu ketä nopeella! Yks on midi ja kaks on aalla. Niin teillä on yks peenä, sitten ootte molemmat kattomista vai? Nyt on sanonut ventilo. Miten te näette kaikkien mielestä? Ventilo. Mene nyt vittu au. Yks on lovi. Joo. Yks on puolella HP. Yks on vittu Dessu. Nopee. Yks on Dessu. Hyvä, oikeel, oikeel, oikeel. Mikka Dessu. Oikeel. Oikeel. Mene, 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 defu! Feikki defu! Kun se mainissa. Oisit pitänyt vittu, ei! Et sä kerran. Oisit pitänyt! Vittu saa. No niin, tiimi, yrittäkää. Teillä kenelläkään on kohde plus opetsi. Vittu, mä oon sitä jos mä niinku pääsis jonnekin asessa. 6-17. Eiku tää tää? No. Juu. Haluun kuolla, no sui rahaa, jos se vaan. No silloin, jos sä tuolla tappois saa kuusta. Mennä midi, mennä midi, mennä midi, mennä midi, mennä midi, mennä midi. Eikä mennä. Mitä vit... Aalla. Midis on kaks, yks on mitullu. Midis on kaks, highway, highway, highway. Silver teet damagee niihin, kun sä kuulet, että ne tulee sun selkä. Mäkin kuulin näin. Mistä tää teidän vittu mulkkufrendi piti lähteä sata? No koska se meni pelaa Dotaa, koska se on homma. Kuka vittu pelaa Dotaa ihan oikeesti? Toppa ei, aina kun kello on joku 4 aamut silloin, mutta ei. Yes. Koska peli? Nyt mennään CSK:lle ja kärryskodille ja vittu paskoin. Ei Dota. Penteil, ei kun vittu viimein kuulu kaikkia paskaa. Ei. Tulee Bell. Joo, Bell tulee ihan varmasti. Aika hirveästi pussia, kulutaan vaan saitin, ei pistä plänin kaiken helposti. Just. Mulla on pollu saitin.
Oi kiitos. Onks ampunut ketä? Yks venteis. Vittu! Et oikeesti, Silver ja vittu toi haluu kuolla, ei tehny yhtään lämää. 5, 8, 30, 130 ja 5, 7. Niin, eli ette mun tehä ees satana pistolla kahta hittiä, se ois tehny sen verran. Mä tein 40 yhtä. No, mä tein 5, 8, 30, 112, 5, 7. Ei 40, 60. 66. Kenen? Vähän vaikeeta tehdä mitään. Kenen? P250-sellä kolmea jätkää vastaan, kun ne kaikki on plussa samaan aikaan. Kenen? Tein niinku siinä. Miksi tosta on mitään? En mä tiedä vittu. No vittu ei kenen jo. Joko vitu Koporos. No joo, mä tein sen 30. Mitä helvettiä? No niin, moro. Kiitos. Tapa kaks. Mitä mahtuu jo? Moro! Niin lähti yks pelaaja pois. Joo, mut se olisi ihan paska. Eiku se oli niitä paras. Se oli paras, kun niin yrittää. Ei me ylän vittu mitään mahista enää. Kato nyt. Se oli niitä paras, se oli ihan vittu hyvä. No yrittää sitten. Joo joo. Ketä ei puske kuolemaan, niin koetetaan. Otetaan kavereja ja sitten yrittää saada mollut kun sait. Ei pysty. Tää niin hirveen nopeasti, että lämää vähintään semmonen 10. Mulla joku B:lle, kun mä en botti. Flashy täällä B:lle. Ok. Flashy B:lle. No niin, botti kuoli. Sopee. Olkka se saitti ja juoskavi. No niin. Vittu meni jo vittu saitille jo. Se on saitille jo. Enkkää. Speedis paljon. 25. Midi sovi. Tää nyt tulee yks. Hävitti itseä. Vittu Quakerin ampuu. Noniin, mä tapoin taas 2 pointeja. Mä oikeesti tapoin 2 ja vittu teette sen loput. Sain 9 tappoa, ei vittu. Yhtää kertokaa mekin rahaa. Morjens. Mulla on ihan vittu muoni kuseta. Joo, mä lopetan. Moro.